Moi ja tervetuloa jälleen Skyblun kanavalle. Tänään käsittelyssä Pikkaravan valtias 2021 ja studiossa on Mika Ylisaukko ja sekä Jenni Eskelinen. No moi moi, kiva olla taas täällä. Kyllä vaan. Tapahtuma oli nyt tällainen Pikkaralan sponssitiimin sisäinen kilpailu, johon meidät kutsuttiin mukaan. Kisaa pelattiin toukokuun lopussa. Sattui vähän nihkeä toi säätila, tuollaista pientä vesisateen uhkaa ja aika viileetähän se taisi olla, vai muistatko sä tarkemmin? Joo, kyllä piti laittaa pitkää housua ja takkia päälle, että vähän epävakaista oli. Joo, ja kisakausihan oli saatu jo käyntiin hetkeä ennen tätä, että suuri osa porukasta oli käynyt pari skabaa pelailemassa. Teemua lukuun ottamatta. Teemulla oli pikkasen viivästynyt pienten fyysisten ongelmien vuoksi kisakauden avaus, mutta muut oli tainnut pelailla jo kisoja. Joo, muutama kisa siinä on alla. Joo. Eli siis Kristian Kuoksa, Teemu Holappa, Jukka Tyni ja Jenni Eskelinen mukana tänään ja lähdetään pelaamaan Pikkaralan tätä pitkää ja vaativaa pro-rataa. Aloitetaan tutusti väylältä numero 1. Joo, tää on tämmönen oikealle kääntyvä. Kääntymä metsäränniksihän tätä voi kutsua, että tähän näkee korkeata putteriantsaheittoa, tai sitten forellahan tässä monet myös avaa. Uskoisin, että aika monta kämmenheittoa nyt tullaan tähän näkemään. Kukas meillä on ensimmäisenä siellä heittovuorossa? Tonnin mies Kristian Kuoksa, muutaman vuoden pelannut kisoja, aivan täysverinen ammattilainen. Veikkaan, että Firebirdillä lähtee tämä heitto. Kristian on kyllä tosi määrätietoinen harjoittelija ja niin kuin tästäkin avauksesta näkee, että muutama fore on tuohon väylään varmasti laitettu. Kyllä, käsittääkseni tosi paljon pelaa juuri Pikkaralassa, käy treenaamassa ja erittäin kliininen suoritus sinne 5 metriin. Sitten Teemu Holappa, MP40 Suomen mestari, jos ihan väärin muista. Kyllä näin on, ja Teemu lähtee sitten taas tähän putteriantsaan, ja pikkusen tiukalla linjalla niin jäi sitten sinne väyläpuihin. Joo, tuossa oikealla puolella on tosiaan noita haamupuita aika paljon, että se pitää kiertää melko kaukaa ulkokaarteesta. Jukka Tyni kämmenheitolla on oikeasti todella hyvä kämmenpelaaja. Kyllä. Sisää kurvista tuli, joo, mutta kyllä. Toimii. Läpi tuli, ja kyllä tämä väylä niin kuin on foreväylä, niin kuin et niin kuin näki, että MPO-pelaajat heittää siihen foreen, että minä sitten lähden taas tähän heittämään niin tätä antsalinjaa. Alivakaa midari, mikä en itse asiassa muistanut, että heitin tähän alivakaata midaria, että alivakaalla putterilla yleensä tähän korkeata heitän. Että nyt en muista, että oliko sitten tuossa jotain tuuliolosuhteita tai muuta. Joo. Oliko toi se origin? Tuo oli origin, joo. No. Teemulle jäi pitkä putti. Nyt muutaman kuukauden on käsittääkseni Teemu pelannut Prodiskuksen tiimissä pelkästään Prodiskuksen kiekoilla. Kyllä. Eli eiköhän tuo sitten Sparta tai Jokeri toi putteri? Varmaan Sparta. Ja sulla on First Runin P2. No kyllä. Vanha kunnon. Aika pitkä putti. Ei ihan pitänyt. Ja Jukalla vitosessa. Yllättävän pitkä keskittyminen. On, mutta niin se pitää tehdä. Joo, keskelle. Hyvä alku. Tämä väylän kyllä niin kuin mielellään täällä pirkottaisi, koska tämä ratahan on aika vaativa ja sanotaan, että tuommoisella 110 kädellä niitä birdimen paikkoja ei ole kovin paljon. Joo, tällä. Kyllä. Kristian varmasti siitä nosti birdin pois. Kyllä. Vähän joudutaan kuivailemaan kiekkoja. Tehän mulla mielenkiintoinen putteri väärinpäin. Joo, toi on aika hauska. Ei tuu mieleen oikeastaan ketään muuta kuin Patrick Brown, joka tekee samaa. Ja Jenni laittaa ihan putteri oikeinpäin. Kyllä. Pari pöryä, pari paaria. Aika tyypillinen tälle väylälle. Sitten on huomattavasti vaikeampaa tarjolla. 190 metrinen par 4 alussa auttia, vasen reuna koko matka. Pikkasen kuumottelee, että ei mielellään saisi tuolla oikealla puista ottaa kimmokkeita, vaan pitäisi saada se kiekko kääntämään yliristyllä tänne avoimelle
mielellään lähelle tätä montun reunaa, mistä olisi sitten niin kuin parempi heittää toi lähestymisheitto korille. Greeni on hieman, sanoisinko, tukkonen, että aika tarkka heitto pitää olla, että pääsee tuohon kunnolla puttaan. Joo, tässä avausheitolla niin on itse asiassa aika yllättynyt, että Christian lähtee tähän backeriä heittämään, että voisi kuvitella, että tämäkin olisi fore-avaus. Mutta luulisin, että tommosella vähän ylivakaammalla tommoista S-linjaa Christiankin yrittää, ja aivan täydellisesti hän se sinne tulee. Että. Joo, se varmaan helpottaa aika paljon sitä kakkosheittoa, että saa niin kuin esimerkiksi 10-15 metriä pitemmälle verrattuna kämmehysseen. Että varmaan sanoisin, että jos on niin kuin vaikeampi tuuli, niin sitten sitä kämmentä tähän näkisi enemmän. Mutta Jukkakin lähtee nyt hakemaan tuota. Veikkaan, että hieman ylivakaalla lähtipä leveä linja. Voi olla, että vähän lipsahti, mutta... Joo, tuurilla inee. Sillä selkeästi autin puolella kopsutteli puihin, mutta tuli peliin. Teemulla sama pelikirja. Mm-hmm. Olisi kyllä hauska tietää noita Pro-diskuksen kiekkoja, kun mä en itse niistä paljoakaan tiedä. Että... Oi, voi vitsi, olipa ikävä. Pikkasen liian matala ja kutrollas sitten autin puolelle, että sitä ei missään nimessä, kyllä tää on sen verran vaativa väylä, että ei missään nimessä tuonne autin puolelle passaisi heittää, että siitä tulee välittömästi käytännössä bogi. Mä heitän tähän tosi alivakaalla kiekolla ja yritän saada sen tuonne väylään. Ihan ok se tuli tohon, vähän jäi puun taakse, mutta... Oliko toi se vanha PD? Kyllä, 150 grammanen. Yes. Sitten lähtee Jukalta todella tulinen kämmenheitto, mutta on pikkusen liian korkea. Jää siihen väyläpuuhun. Jukalla on kyllä toi kämmenheitto niin kuin, ihan älyttömän paljon tehoa siinä. Taustalla taisi olla joku loukkaantuminen, jonka aikana ei pystynyt rystyä heittämään, niin piti sitä kämmentä treenata. Tässä on Teemulta aika hyvän näköinen heitto, mutta kun ei ihan riitä vauhti, niin se feidaa tonne montun pohjalle. Seikka, mikä ei sinänsä hirveän paha asia ole, koska siellä on avoimia linjoja heittää sitten korille. Tässä oli pikkusen hankala heittää se toi puu oli aika lähellä ja tämähän kopsahtikin sitten puuhun, mutta onnekkaasti sitten pääsin kuitenkin eteenpäin. Joo. Christian on kyllä todella hyvällä paikalla avauksen jälkeen ja nyt sitten varmasti tästä riittää kämmenellä jo tehot. Loistavan näköinen heitto, ylivakaa kiekko rinkiin. Aivan loistavaa. Loistava suoritus. Pelikirja suoritus. Et mun mielestä toikin on ihan viimeisen niin kuin parin vuoden aikana Christian on treenannut tuota kämmentä. Et vielä sanotaan pari-kolme vuotta sitten ei olisi lähtenyt tommonen kämmenheitto. Kyllä. Säkin oot jonkun verran harjoitellut kämmentä viime aikoina. No kyllä mä oon, että tommoset lähestymiset kämmenellä tuntuu paljon luontevalta kuin päkkäri. Joo. Se on vahvuus kyllä, kun pystyy pitämään katseen kohteessa koko ajan. Aivan loistava. Blindiin joutui lähestymään, kun koria ei tuolta pohjalta näy, mutta kylläpä se tiedetään se paikka, missä se on. Osuu oksi. Joo. Tuossa on vähän tuo rinne, kun se on semmoinen hiekkanen, niin jos joutuu yhtään sen rinteen puoleen, niin siitä saa tosi huono asennon. Ja varsinkin puttiin, kun se hiekka sitten lähtee sieltä jalan alta pois. Aivan. Jukalta hyvä putti. Vaikka bogi tuli, mutta sille nyt ei hyvin usein tällä välillä käy. Christian puolestaan vitosen putilla komea birdi. Kyllä, hieno. Tämä on kyllä sellainen väylä, että se vaatii niin kuin sen tarkkuuden lisäksi myös sitä mittaa, jos aikoo birdiä pelata. Ei ole kovinkaan montaa kertaa omassa kortissa ollut kolmonen tällä väylällä. Väylä kolme. Jälleen pidempää. Nyt on vähän enemmän tilaa, mutta toi oikea metsä on tässä niin kuin aika
pahaa sinne, että jos halutaan lähteä hakemaan pitkää avausta, niin joutuu vähän tuon oikein metän yli pelaamaan. Ja sitten vielä tuosta amatööritiiltäkin on sellainen muistaakseni 120 korille. Auttia vaan tuolla vasemmassa reunassa, joka ei pitäisi olla pelissä juuri millään tavalla. Mutta mitä on puolesta aika haastava Parnellon? Joo, toi oikeanpuolimainen mettä, mikä lähtee tiiltä, niin se on kyllä tosi synkkää, että sinne jos joutuu, niin ei sieltä oikein mulla kuin upsilla pääse pois. Kristianilla kun riittää kättä, niin se pyrkii heittämään tuolta metän päältä ylikääntävä heiton, mutta ehkä jäi vähän kulma uupumaan. Joo, aika tuota hurjan korkea ja kova heitto. Nyt oli niin kuin lähes, tai melko lähellä sitä vasenta auttia. Ja Jukkakin pelaa todella korkealla. Mä en oo ihan varma, että yrittiköhän Jukka vähän samanlaista heittoa kuin kun Christian vai lähtikö heittää sitten tuon hyssen. Joo. Se jäi vähän epäselväksi, mutta hyvällä paikalla siellä kuitenkin jatkoi. Kyllä. Teemu heittää hyssen siitä metän päältä ja tuu. Ai että, pikkasen tarttuu. Tossa jäätiin ehkä siihen vielä vähän niin kuin mutkan taakse, että siitä ei välttämättä pysty kovin pitkää jatkoheittoa vielä hakemaan. Oma pelikirjakin on tässä, että hyssellä tuolta metän päältä ja lähellä sitä amatööritiitä, kun pääsis, mutta pikkusen lähti kaukaa. Oliko DD3? DD3, kyllä. No väylälle sekin tuli, että jotain pääsee pelaamaan. Teemu joutuu nyt varmaan kiertämään oksia korkealla antsaheitolla ja osuu oksiin. Noikohan tuo jäi vieläkin pensasi, vai olisiko tullut väylällä? Ja mulla on sama heitto, että aika lähekkään Teemun kanssa tuossa oltiin. Nyt näyttäisi aika hyvältä. Keskelle väylä. Ei päässyt liitämään, mutta ideana kyllä aivan hyvä. Joo. Uskoisin, että tälläkin väylällä nelonen on aika semmonen kohtuullisen hyvä tulos, voisin väittää minä, noin niin kuin fiilispohjalta. Siinä nähtiin taas yksi osoitus Jukan kämmenheitosta. Oli kyllä hirveän pitkä matka vielä. Feidas vähän, mutta pitkää puttia pääsee kokeilemaan. Oli tosi pitkä heitto. Kyllä. Kristian täällä vasemmassa laidassa, mutta näyttäisi olevan kuitenkin ihan hyvät väylät korille ja varmastihan se sieltä laittaa. Joo, siellä vasemmassa reunassa on vähän matalampaa puustoa, missä voi tuota jäädä ihan mahdollisuuksia pelata. Teemu pelaa korkeeta hysseä. Jotakuinkin rinkiin taisi sekin tulla. Ja täällä on pitkä haku. No tässä kun katsoo nyt tällaisia tilastoja erinäisistä kilpailuista, mitä tällä leiskalla on pelattu, niin tämäkin väylä on pelannut keskiarvolla 4,6 heittoa. Että paari on kyllä ihan hyvä tulos mun mielestä. Oikeastaan voisi sanoa, että niinku melkeinpä läpi tämän radan, että kun paaria pelailee, niin ihan hyvin menee. Joo, kyllä se tässä pikkaralla prolla näin on. Sais pidettyä, että se ei tarttuisi peukalla. Tiedätkö, me aloittiin puttikisoja Laurilta Oton kanssa tuolla etelässä, niin se on aina oikea. Mielenkiintoista keskustelua, että miten putata kansi alaspäin. Sitä voi jokainen miettiä, että onko se välttämättä kovin hyödyllinen taito vai ei, mutta tuota, onhan se nyt sinä tätä tuulisena päivänä, jos on oikeasti tosi kova tuuli. Niin silloin, kun sä niinku heität sen kiekon kansi alaspäin, niin silloin se ei vaan niinku mene mihinkään, se tulee vaan alas. Näin on. Väylä 4. Nyt on vähän helpompaa. Par 440 metriä, aika mielenkiintoisesti S:n muotoinen ylämäkeen lopussa, mutta tähän voi jopa nähdä jonkun verran birdejä. Tää on kiva väylä. Mä tykkään tämmöstä väylistä, jossa pitää ensin sijoittaa, sitten lähestyä ja sitten putata. Kyllä, eli kolmosella itsekin lähden tätä pelaamaan. Ei ole kuitenkaan mikään itsestäänselvä tämä avaus, koska pitää saada taittamaan se kiekko oikealle. Aika monesti näkee sellaista, että jengi pelaa vaan pikkasen alivakaalla, nopealla kiekolla sinne oikealle jonnekin.
Jukalla taisi nyt vähän lipsahtaa liian vähän antsaa. Ehkä. Oli kyllä menossa ihan hyvin, mutta pikkasen osuu vasemmassa reunassa. Oli. Eli Jukka ja varmasti Kristiankin lähtee tähän heittämään tuolta päältä. Niin, aivan. Päältä ja hakemaan ihan jopa eagleä tähän. Teemulla maltillisempi tämmönen just väyläheitto alivakaammalla tuonne. Oi. Vähän väylä oikeaan reunaan. Ja ei sinänsä jälleen siellä oikeassa reunassa on paremmin tilaa kuin vasemmalla. Että sieltä oikealta voi päästä kyllä heittämään, vaikkei väylälle jäisikään. Nyt tuli aikaisin puu eteen. Joo, se oli aivan liian tiukalla linjalla. Ja Kristian nyt hakee tässä isoa heittoa ihan perille asti. Ei kyllä vaaleita taivasta vasta ihan kunnolla näy. Hyvin lähti taittamaan sinne antsaan ja... Melkein perille. Mutta tossa ennen koria vasemmassa reunassa on kyllä sellainen rinne, joka ei ole hirveän hyvää paikka. Mä luulen, että se saattaisi olla ehkä pahin paikka, mitä tällä väylällä on. Mutta se ei sinänsä, jos kovakätinen kaveri lähtee hakemaan niin kuin eagle-hakua tonne ylös, niin jos saa riittävästi metrejä, niin sitten se mörri nyt ei ole niin paha paikka, koska sieltä pystyy kuitenkin niin kuin itsensä ulos suoriutuu. Joo. Et siinä pelissä niin kun, ei sinänsä se bogi ole edes kovin pahasti läsnä. Nyt oli hyssellä haettiin, mutta rapsas johonkin. Ihan puttipaikoille kuitenkin. Pääsi päälle. Toi viimeinen lehtipuu pitäisi mun mielestä kiertää sieltä takaa. Kori on vähän kauempana kuin mitä se puu. Pikkasen kopsu. Mulla on ollut vähän vaikeuksia nyt tällä väylällä, mutta korilla vihdoin. Ihan hyvä lähestyminen, Jukalta jättää pienen putin siihen. Ja nyt nähdään tosiaan, Kristian on tuolla rinteessä ennen koria. Pääsi sieltä jonkunlaisen yrityksen vielä laittamaan, mutta melko helppo birdi tulossa siitä kohtaa sitten. Tämä on väylä monesti, kun sieltä alhaalta heittää, niin se lähestyminen jää vähän lyhyeksi, että tuonne ylöspäin, kun totta. Yrittää tähätä. Joo, siihen pitäisi pistää pikkasen enemmän tehoja mukaan, kun nostaa jyrkästi ylämäkeen. No se putti kruunas sitten tämän väylän vielä, niin taitaa tupla poki tulla sitten korttiin. Jukalle oikein hyvä birdi. Taas meni kansi alas. Kyllä. Hassu. Tupla bogi. Se on kyllä vähän ikävä tuohon väylään. Johon sen birdin kyllä ihan mielellään tekisi. Mutta toki jos avauksella sanotaan siellä vasemmalla metässä, niin kyllä sieltä silloin voi niin kuin bogin askarrella. Mutta ei mielellään tuplaa. Sitten väylä 5. Aika tämmönen sanoisin niin kuin perusväylä. 107 metriä alamäkeä. Oikeakätinen heittää loivaa tai vähän jyrkempää hyseeriä oikean kautta, joka feidaisi korille. Jos on pikkusen liikaa tehoja, niin siellä on takana, korin takana sellainen rinne ja tuota metsikköä, mikä voi olla uhkana, jos se kiekko vaikka skippaa tuosta korilta. Kyllä, tai sitten jos jää pikkusen vajaaksi heitto, niin sitten ennen sitä koria tuo vasemmalla oleva metsä, niin se on kans kyllä aika paha vankila. Mutta tääkin on ihan kiva väylä. Oikein nätti. Kliinisesti nostolle. Siinä oli Kristianilta kyllä ihan täysin malliheitto tähän väylään. Tämäkin vaikuttaisi aika hyvältä. Ui. Tuli hyvin kyllä, pienet rollit vasemmalle, mutta pitäisi olla noin 7 metrissä. Että tuossa väylällä oikeassa reunassa on yksi puu, joka pakottaa sut miettimään sitä linjaa, että lähdetäänkö kiertää se ulko- vai sisäkaarteesta. Tämä taitaa olla vähän liian korkea ja feidaa aikaisin vasemmalle. Nyt päästään kattoon sekin mörri sitten. Sieltä nyt yleensä pääsee korille kyllä. Se on se puu, mistä sanoit, niin se on itse asiassa ihan totta, että varsinkin jos on kova vastatuuli, niin kyllä se laittaa miettimään, että kummalta puolelta sen puun sitten kierrät. Joo, musta jotenkin tuntuu, että tuossa aika usein niin oikealta tuuli, joka kantaa sitä hyseeriä, että itse niin aika usein kierrän sieltä ulkokaarteesta tai ulkopuolelta.
Ja Teemu on nyt siis lyhyenä vasemmalla, yrittää pitkällä putilla päästä läpi, mutta nyt kävi kyllä huonosti. Toi on tosi tiukka paikka, että siellä ei kovin montaa isoa rakoa ole. Tämäkin on, sanoisin, niin kuin helpommasta päästä väyliä tällä leiskalla, niin siinä mielessä ei missään nimessä pohjia pitäisi tähän tehdä. Oi että, olipa hieno. Loistava putti. Let's go. Jostain suurin piirtein kympi etäisyyksi. Se oli about kympissä, joo. Se oli ihan samassa paikassa, mutta tähän nyt yhä. Hieman oikealla. Mutta ei nyt sinänsä mikään katastrofiputti, että pientä säätöä vaan ja seuraava sisään. Teemu luottaa tähän väärin päin puttaamiseen, voi vitsi. Se oli nyt vähän liian pitkä. Pitkä putti tuollaiseksi. Tipahti aikaiseen. Kristianilla on ollut muuten melko liekehtivä startti. 5 väylää, 5 alla. Joo, kyllä. Komia kortti. Ammattimies. Olen kuullut kyllä juttuja erinäisestä treenikierros onnistumisista täällä, mutta en osaa sanoa mikä olisi niin kuin kisassa rataennätys. 2018 vuodelta löytyy 8 alle Leo Piiroselta. Mutta mennään väylälle 6, par 491 metriä. Mä tykkään itse tästä, että aika pitkää heittoa avauksella pyritään sijoittamaan tuohon loppurännin lähettyville sellaiseen paikkaan, mistä saisi sitten heittää mielellään loivan hyserin tuonne ränniin. Myöskin sellainen väylä, mihin saatetaan pördejä nähdä. Kyllä, mä tykkään kans tästä väylästä, että oikeastaan tää avaus on lujaa vaan tonne väylään ja toivotaan, että se jäisi tuohon mieluummin ehkä vähän jopa tonne oikeaan laitaan. Näytti, että Kristianilla olisi pikkusen lipsahtanut aikaisin kädestä toi kiekko, kun se lähti niin vasenta reunaa. Kyllä. Uskoisin, että tai olisin olettanut, että hän olisi hakenut oikealta yli. Sulla osuu täysin keskelle, mutta nyt on vähän alivakaa kiekko. Joo, mutta tulee hyvin läpi. Joo. Menikö? Oliko DDX? Kyllä. Mitähän Jukka nyt hakee? Mä edelleen veikkaan, että niin haettaisiin vakaalla kiekolla tuo oikein metä yli. Mutta tietysti jos yrittää jo ykkösellä sinne rännin sisään, niin oho. Nyt kyllä flippaa yllättävän paljon. Kyllä. Olikohan tuossa sitten vastatuulta, kun Jukallakin lähti tonne? En muista. Tuo on kyllä usein sellainen toi tiipaikka vähän silleen suojassa, että siinä ei välttämättä tunnu se tuuli, vaikka tuolla avoimella olisikin. Joo, se on muuten ihan totta, että sitten kun lähtee kävelemään väylää ja toteaa, että aha, täällähän oli tämmönen tuuli. Nyt näyttäisi aika hyvältä. Kyllä. Tosin ehkä mieluummin olisi vähän enemmän oikealla, että saisi loivempaan kulmaa heittää. Joo, kyllä. Ja tässähän joskus näkee kyllä sellaistakin, että jengi pelaa avauksella tuonne vasempaan reunaan ja sieltä sitten metää yli, mutta ne on vähän semmoisia poikkeustapauksia. Joo, se on toinen pelikirja, mitä tähän tosiaan näkee. Tää on kyllä aivan huippupaikalla tää sun avaus. Mä oon kyllä ihan pelikirjapaikoilla, että tässä yritän heittää sitten semmoista loivaa, aika matalaa hysseä, joka sitten ottaisi kipin aivan korille. Eli teen juuri niin kuin olin suunnitellut. Loistava. Aika nopea kiekko, niin ottaa sitä skippiä sitten enemmän. Juuri näin. Teemu taitaa mennä yli. Näyttäisi hakevan vähän korkeampaa linjaa, mutta tosta on varmaan pakko tehdäkin. Joo. Tosta kulmasta. Hyvä on. Aika hienosti tuli. Joo. Pitää muistaa toi, kun on ensi kerralla käymässä. Okei, Jukka on kolmannella nyt menossa tuonne ränni. Oho. Ei osunut kyllä sinne päinkään. Ja jatkoheittokin taitaa olla vielä melko vaikea. Ei ollut tyytyväinen mies tuohon heittoon. Kristian heittää täysin pystyssä kiekko ylös ja sitten katsotaan mihin se ropisee. No hyvinhän se ropisee sinne kymppiin suurin piirtein. Ja saman näköinen heitto tulossa. Tää vaatii kyllä keskikropalta liikkuvuutta tämmönen suoritus. Kattokaa tota asentoa miten se tuli. Vähän napsi puihin, mutta tuli kyllä ihan hyvin. Sitten birdie putti, 6. peräkkäin.
Menee. No kuinkas muutenkaan. Vähän alas vasemmalle, mutta sinnehän ne jää. Vähän promotetta. 6 väylää 6 alle. Ei tultu turhan takia kuvaamaan. Jenni vahvuusalueella. Menee. Kyllä, tää on tää, miten mä tätä väylää haluan pelata, ja nyt mä siinä onnistuin. Kyllä. Ja puttia on talvella harjoiteltu paljon. Vai mitä? Kyllä. Tuli Ouluhallissa. Oikeastaan puttireeni oli mun talven treenit. Ja se on selvästikin kyllä tuottanut tulosta. Sulla on aika hyvä alkukausi ollut, eikö vaan? No putin osalta kyllä. Joo. Teemun pördiputti. Kyllä. Hienoa. Pikkasen näkee niin kun body languageista, että on niitä fyysisiä vammoja Teemulla pikkasen haittaamassa tekemistä. Mutta tuota, on nyt kuitenkin tämäkin jälkeen päässyt jo pikkasen kilpailemisen makuunkin tälle kaudelle. Joo. Jukalle aika ikävä tuplabogi tosta. Ei ole kuitenkaan niin vaikea väylä, että siihen tuplaa pitäisi ihan joka kerta tehdä. Väylä 7, par 361 metriä, aloittaa tällä radalla sen vaikeimman jakson, missä on todella tiukkoja par 3 väyliä, eli tällä kertaa ei ole birdejä odotettavissa. Tääkin väylä on sellainen, että tähän oikeastaan 3 eri tapaa, eli isot kädet heittää tuolta puitten yli, pyrkii pääsemään korille. Sitten on tämä, joka minun pelikirja, eli metsän yli väylään. Tai sitten ihan semmoinen hysse vaan tonne vasemmalle ja sitten puitteen ylikorille. Mä tarjoaisin vielä 4. vaihtoehdon, eli semmoinen 85-90 metriä tuonne oikealle. Eli suurin piirtein tänne, mutta sun aika hyvin se jää tuohon reunoihin. Eli mä pelaan usein midarilla tuonne oikealle, mistä jää sitten semmoinen kohtuullisen pitkä kämmenheitto, kakkosheitto. Katsotaanpa mitä Teemu lähtee tekemään. Taisi olla joku väylädraiveri, vai olisiko jopa midaari. Jää vähän siihen keskipuiden katveeseen, että siitä on varmaankin aika hankala heittoasento sitten luvassa jatkoheitolla. Just toi välimettä, mihin Teemu heitti, niin se on se, miksi tämä väylä on vaikea. Ja myöskin, jos lähdetään pitempään avausta hakemaan, niin etenkin oikean puolen metsä on todella vaikea. Pidä! Tämä on tosi vaikea par 3 ja tämä jakaa mielipiteitäkin hyvin paljon, mutta nyt kun me tässä puhuttiin 4 eri avausvaihtoehdosta, niin onko tämä sittenkään huono väylä? No, on siinä tosiaan monia tapoja pelata tätä. Nyt varmaankin lähdetään hakemaan pitkälle. Pikku hyssen kautta. Flippaa kyllä, mutta vähän matalana painaa. Vai painaako? Hieman oikean metän puolelle, mutta ei pahasti. Kristianilla kyllä ihan älytön toi lähtönopeus tuossa kiekossa. Joo, on kyllä selvästi yksi Suomen pisimmälle heittäviä pelaajia tällä hetkellä. Ja se on kyllä kovan harjoittelun tulosta, että miehellä on niin kuin täysi ammattiurheilijan fysiikka. On. Teemu pääsi polvelta heittämään forea, mutta pikkasen epäpuhdas riliisi. Jäi vähän lyhyeksi, että siinä on pitkä parputti. Jaha. Ja Jukalla on taas kikkaheitto ja aivan täysin pystyssä kiekko ylös. Ja ehkä jopa rinki. Tuota on ihan kiitettävästi näitä kummankin puolen metsästä raivattu alaoksia ja muutenkin siistitty sitä aluskasvillisuutta, että sieltä nykyään pystyy niin kuin pelaamaan itsensä ainakin ulos, että se ei ole ihan horrori enää jos olet vähän väylä ulkopuolella. Toki tulokseen vaikuttaa kyllä. Siinä taidettiin niin kuin löytää 3 eri puuta mun laskujen mukaan siinä putissa. Näyttäisi olevan Kristianille bogi tulossa. 4 on aika tyypillinen tulos tältä väylältä. Itse asiassa pelaa. Kisoissa on pelannut keskiarvolla 4,1 heittoa. Mikä kuulostaa täysin realistiselta. Niin kuin tuosta Kristianinkin siitä lähestymisheitosta, niin jos oot tuolla metän puolella, niin kyllä siinä aika monta puuta on. Että olipa hyvä putti nyt Jukalta. Joo, kyllä se totta on, että sieltä on niin kuin vaikea edetä korille, mutta sentään kuitenkin pääsee tarvittaessa ulos. Joo. Mikä ei sekään ole aina ollut pikkarallassa täysin itsestäänselvyys. Ei, mutta toi oli hyvin sanottu, että niin kuin ei pääse välttämättä etenemään, mutta pääsee ulos. Hyvä putti Kristianilta, mutta tosiaan nyt sitten
ensimmäinen punainen kortti, ei vielä yhtään paartulosta. Jälleen täysin keskellä. Sulla on aika monenlaista väriä tuolla kortissa. No se on vähän värikkäämpi sitten. Vaikka en tiedä, kyllä tuo Kristianin väri suora tuolla kivemmalta näyttää. Kyllä. Mut aika tyypillinen suoritus sanoisin tälle väylälle, että jokunen bogi sieltä tulee ja jokunen par. Jatkamme vaikeita par kolmosia, 133 metriä. Tällä kertaa kartaa ensin vasemmalle ja ihan lopussa sitten oikealle korion rinteessä ylhäällä, jossa sitten niin kuin siellä korin takana on autti, siellä on tie. Se autti ei yleensä tuu peliin. Kovakätiset hakee todennäköisesti oikean metää yli pitkään ja sitten joku muu sijoittaa lyhyellä kontrolliheitolla väylä. Minusta tää on vaikea väylä, että itse tietenkin heitän sitä väylää pitkin, koska ei käsi nyt riitä tonne korille tuolta metää yli, niin mä en oikein ikinä tiedä, että pitäisikö se heittää tuolta korkealta enempi hyssellä nopeammalla kiekolla vai sitten tämmöisellä midari-sijoituksella matalampaa vai miten tää niinku oikein pitäisi heittää? No mulla on tapana pelata midari-hyssejä tuolta oikealta. Pikkasen haastaa oikean reunan puita, että jos pääsis tohon vaikka sanotaan, että etenis sellaisen 75 metriä väylää pitkin, niin sitten voi lopun heittää vaikka kämmenellä sinne. Mutta Jukka hakee nyt tässä hyvin poikkeuksellista ratkaisua, mitä ei kyllä oikeasti niin kuin ikinä näe. Mutta Jukalla riittää tehoa. Korkea foreantsa väylää pitkin. Oi vitsi, tää on hieno. Aivan jäätävän upea heitto. Oh. Siis mä en oo ikinä nähnyt tollasta. Ihan mieletön suoritus. Siis oli kyllä ihan tosi mahtava heitto, että en oo kyllä nähnyt itekään. Kristian pelaa sitten tätä oikealta metään yli jonnekin. Meni hirveen kauas, mutta minne? Jonnekin metsää, eiköhän me kohta nähdä. Kommentoivat, että lähti liikaa oikealle. Tuli pikkusen väpättävä kämmenheitto. Tuli kuitenkin väylä. No tuli joo. Eli mä olin tuossa aivan liian omaan pelikirjaan tuolla oikealla. Mutta kun en oikein ikinä tiedä, että miten siinä pitäisi heittää, niin vähän olin hukassa. Teemu haki tosi kapeasta aukosta. Pääsi puhtimestoille. Hyvä suoritus. Sitten Kristian on jossain oikealla ylhäällä, koska tuossa näkyy se tie. Eli se on niin kuin mennyt melkein auttiin asti oikealle. Laitetaan taas tuommoista piikkiä ylös. Ja alas. Okei. Noniin. Käytiin moikkaamassa koria ja no ringissä, sehän on tuota tuommoisesta paikasta, missä avaus oli, niin erinomainen lopputulos kyllä kakkosheilalla. Kyllä. Sehän tuli hyvin siihen ylätasanteen. Tuossa on kivasti rakennettu toi pieni tasanne tuohon rinteeseen. On, toi on kivan näköinen kori. On, ja antaa pikkasen anteeksi myös, jos joku sattuu osumaan alarautaan, niin se ei välttämättä mene hirveän kauas. Ja tässäkin ehkä tämä näyttää, että Jukkakin on tosi kaukana, että Jukka on pikkusen reilu kympissä tässä. Eli vaikka niinku pääsis lähärillä noihin puihin, niin tota, se on yllättävän lähellä. Ihan puttietäisyyksillä. Se on totta. Erittäin hyvä putti Kristianilta. Hyvä par save sieltä paikasta, aivan, missä avaus oli. Erinomainen. Et kyllä tällä radalla oppii skrämpläämään ja suorittamaan kaikenlaisia pakoheittoja jännittävistä paikoista. Mm. Katrina alle, mitä kaikkia vaatikaan. Sade ainakin on loppunut. Joo, niin näyttää. Eli tässä on tosiaan tällä radalla nyt peräkkäin kolme tällaista todella vaativaa par kolme väylää. Ja kun katsotaan keskiarvoja, niin nämä kaikki kolme pelaa keskiarvolla neljään tai vähän yli.
Väylä numero 9 on todella pitkä, 166 metriä, nousee lopussa useamman metrin ylämäkeen. Vasemmassa reunassa autti koko matkan ja mun mielestä aika hankalaa lähestyä. Yleensä niin kun ei oikein mikään semmoinen paikka, mistä olisi helppo lähestyä tuonne korille. Joo, avaus merkkaa tässä aika paljon, että se pitäisi saada niin kun tietenkin mahdollisimman pitkälle tuonne tuon mettäkaistaleen yli tai joo, ohi. Ja Jukka näyttää tässä aika hyvin mallia, eli hetkinen. Erittäin hyvä heitto. Se on hyvä heitto. Tuossa on toi pikku mettä tuossa ennen koria, että ei tietenkään liian lähelle sitä, mutta Jukka jäi kyllä tarpeeksi taakse. Christian hakee pikkasen alivakaalla hysseflippiä vasenta reunaa. Toi on riskialta aivan älyttömän pitkä heitto. Mä olin kertomassa sitä, että tuossa on se vasen autti tulee peliin, mutta toi kyllä, en tiedä menikö sieltä vasemmasta aukosta vai tuurilla keskeltä, mutta se on puttaamassa kakkosta. Mutta siis tähän väylään ei käytännössä ikinä tuu kakkosia. Joo, ei ole semmonen, että Christian varmaan lähtee pelaa tähän kakkosta, mutta ei noin niin kuin normaalisti. Tämä on sellainen heitto tää Teemulta, näitä, että tämän tyyppisiä niin kuin tähän lähdetään hakemaan. Että aika nopealla kiekolla loivasti ässäävää keskelle ja sitten niin kuin yleensä rystyhysseä sinne korille. Kaikki avas nyt päkkärillä tähän, että tuossahan pystyy avaamaan myös forella sieltä sen väylämetikon vasemmalta puolelta, mutta harvemmin näkee. Joo, siitä on joskus keskusteltu. Muistaakseni ihan Christianin kanssa on keskustellut, että se hänen mielestään oli ihan riskialtis heitto sen autin suhteen. Joo. Nyt vähän ollaan missä sattuu. Ylikääntävää. Tosi hyvin, vähän pitkäksi, mutta rinkiin. Kyllä. Olisiko, taisi olla väylädriveri, olisiko ollut TD? Toi oli putteri, tigeri. Nyt mä riidasin vähän väärin. Jukka pelaa korkeita piikkiä jälleen. Ihan korin viereen. Kyllä. Hyvin sä pommistit. Tuota heittoa viljellään nyt näköjään koko ajan. Ja Christian puttaamassa kakkosta pikkaralla väylällä 9. Välittömästi kun irtos kädestä, niin näki body languageista, että ei ole menossa. Mutta huikea suoritus päästä avauksella noin pitkällä. Oho. Se näytti, että se on menossa, mutta sitten ei vaan yhtäkkiä osunutkaan. Sehän osuu. Sen pikkasen epäonnistuneen avauksen jälkeen bogi on parasta, mitä tähän voi saada. No joo, ei siitä enää kyllä sitten paaria oikeastaan minä voinut pelata. Haastavia avaat pikkaralan väylät. Mutta näköjään kestää putata kansi alaspäin tällä kertaa. Yes. Teemu teki siihen nyt ne kolme bogia peräkkäin, mikä on aika tyypillistä noille kolmelle väylälle. Mut hei, etuysi on pelattu. Christianilla edelleen vahva aloitus. Muut on pikkasen plussalla, mikä on kyllä varsin tyypillistä Pikkaralan Pro-radalla. Mutta mepäs palaamme hetken kuluttua sitten jatkamaan Pikkaralan valtiasta takaa ysillä. Kiitoksia tässä vaiheessa. Kiitos. Thank you.